mutta Silloin ilmaveivirantundi. kiitos. Ja Tiina Alarantala. Mukavaa nähdä erilainen koira PH-kokeessa. Yritämme saada PK-oikeuksia. Jos ne toimii tollain, niin en epäile, ettekö te sais. Eli ohjaaja pyrkii ohjaamaan koiraa sääntöjä ja ohjeiden mukaan. Pari semmoista pientä siellä tulee että mihin kannattaa, eli niissä lupien odottamisessa. Mutta ymmärrän hätäisenä ihmisenä, että lupaa on vaikea odottaa. Koira on iloinen ja se tykkää tehdä töitä. Sitä on kiva katsella, kun se työskentelee. Mennään liikkeeltä, eli kytkettynä seuraaminen. Alkuperusasento on erittäin vino, mutta liikkeessä koira on suora ja se on erittäin tarkkaavainen ja tiivis. Nopeudenvaihdokset suorittaa hyvin. Se istuu nopeasti ja suoraan. Henkilöryhmässä, mä en ollut ihan varma miksi tuli se lisäkäsky siellä, mutta siellä tuli yksi lisäkäsky sinne mennessä. Arvosana tästä erittäin hyvä. Vapaana seuraaminen. Edelleen alkuperusasento on vino. Kuitenkin liikkeessä se on tarkkaavainen ja tiivis ja suora-asentoinen. Nopeuden muutokset on ok. Istuminen menee vinoksi. Arvosana tästä erittäin hyvä. Istumisliike. Valmistelevassa osuudessa koira on tarkkaavainen ja tiivis. Istumisessa siinä tulee joku hässäkkä ennen istahtamista ja 2 käskyä siihen istumiseen. Kuitenkin se istuu sinne hyvin ja odottaa siellä rauhallisesti ja varmasti, kunnes ohjaaja palaa luokse. Arvosana tästä hyvä. Maahanmeno ja luoksetulo. Valmistelevassa osuudessa koira on tarkkaavainen ja tiivis. Se menee maahan käskystä. Se voisi maahanmenon tehdä vieläkin nopeammin. Se tekee nopean suoran luoksetulon. Se on erittäin vino edessä, eli se on jo melkein puolittain sivulla siellä. Mutta sivulle se siitä sitten kuitenkin siirtyy. Arvosana tästä hyvä. Paikalla olla häiriönalaisena. Alasmenoon tarvitaan 2 käskyä. Se odottaa siellä rauhallisesti ja varmasti, kunnes ohjaaja palaa luokse ja nousee sieltä pienten peruutteluiden kerran ylös takaisin. Sieltä tulee eteenpäin, eikä peruuta. Näin päin. Arvosana tästä erittäin hyvä ja näin ollen A-osa on hyvä.